No yllättävän hyvin, että 5 päivää meni suht nopeasti, niin kuin Pasi tuossa mainitsi, niin meillä oli hyvä runko tehty päiville ja kyllä ne tunnit siinä kului ihan hyvin sit treenatessa ja palavereissa ja sitten niin iltapäivällä oli vähän yhteistäkin treeniä sit joukkueen kanssa. No ei, kyllä varmaan aika samantyylinen Kanada oli vastassa ja toki heillä varmaan aika kova revanssihalu oli sieltä kotikisoista ja tiedettiin, että he tulee kyllä kovalla luisteluvoimalla tuohon peliin ja mun mielestä ekassa erässä kyllä vastattiin siihen ihan hyvin, mutta että vähän on asioita, mitä pitää tässä työstää vielä ennen huomista, että ollaan paremmassa iskussa sit koko paketin kanssa. Ei, kyllä me joukkueena lähdetään mitalia täältä hakemaan ja ennen kaikkea mahtava päästä pelaamaan 2 vuoden jälkeen näitä kisoja ja koitetaan nauttia joka hetkestä ja laittaa kaasupohjaan, niin kuin Pasi sanoi, ja laittaa itsemme likoon joka päivä ja sitten se tulos tulee kyllä sitä kautta ja katsotaan sit turnauksen jälkeen, että mikä se tulos on.